Potti, perjantai potti. Se olisi kuule perjantai ja sitten pelaillaan tänään hedelmäisiä pelejä. Mm-hmm. Ja tuota, hottipotti ekana, millä panoksella? Varmaan jollain vähän maltillisemmin. Raha on semmoinen 170. Näyttää hyvältä toi kympin panos. Otaanko semmoinen 60 senttiä? Joo. Pistelet sä vete menemään. Minäpä voin laitella menemään. Päästään tähän tämmöiseen lottotunnelmaan. Mm-hmm. Sieltä tuli heti tuplaus ja ai niin, tässä timanttituplaus. Täti tuplaus. Valitatko vielä? Kaikki nyt on. Uudestaan. 135 tuli sieltä. No. Joo. Mm. Wildia se. Oho. Mikäs nyt on? Luo. No, ehkä me otetaan voitetta alta. No, aina sitä toivotaan meiltä, että tuplatkaa enemmän ja isompia, mutta kun tämä on jotenkin tämmöinen vanhasta ajasta jäänyt meille tämmöinen tapa, että nuukaillaan ton tuplauksen kanssa. Haluatko toisin? No kokeillaan toinen vielä. Mä sanoin, että se on toi. On se se. Ei. Koshatti. Joo. Niin, testipeleissä se antoi bonuksen ja sieltä tuli ihan mukava voitto, mutta sitä ei lasketa, koska se ei ollut oikealla niin kahdella pelata. Tähän me koitetaan tappiin asti. Aha, sanas nyt sitten. Se on ykkönen. Laava. Ja sitten se on kruuna. Sitten se on uudestaan kruuna. Sitä pitää painaa silloin, kun se tähti kiiluu. Nyt se on laava. Mut se ei ollut häviö. Ei näköjään. Otetaanko me nyt voitot talteen? Onko tää nyt merkki siitä? No joo, piti olla läpituplaus. No, mutta eikö toi vähän niinku joo ollut pitkänenä? Puolukseen. Kato! Mikäs nyt on? Ahai. Tämä on ihan tavatonta. Mä otan sieltä alavasen. Mansu. Mä laitan tota. Belsiini. No. Ai, yläoikea. Mansu. Mhm. Mites tässä nyt niinku voi... Mihin tää loppuu tää bonus? En mä tiedä. Mä en ymmärrä, miten se toimii. Mä luulen, että se on joku tämmönen muistipeli, mutta ei tää ollut. Tämähän tämmönen, pitäisikö nyt juosta? Niin. Ehkä tää vähän oli nähty nyt. Sitten tästä muuta. Joo. No, voidaan kokeilla taas jotain ihme tuplausta. Klaava. Se on taas se kruuna. No eipä ollut. Yksi. No niin. Kokeillaan sitten jotain muuta hedelmäistä. Eli tästä ollaan nyt sitten reilu 10 voitolla jäätiin tästä. Hyvä homma. Jees. Okei, sitten olisi tämmöiset trooppiset tunnelmat, olisi hedelmäbommit. Siinä olisi melonia, mansua ja mun mielestä toi vadelma ja mansikka ei ole ihan niin trooppinen meininki, mutta niin. Kokeillaanko me tuota päävoittoa 36 tönniä? No kokeillaan. Vielä vinolla, että onko ne edes hedelmiä, mutta eikös... No joo. Eikö toi ollut toi mansikka ollut tomaatin kanssa sama sukua, eikö miten se meni? Joo, mutta pelaa sää nyt tässä. Pitää painaa jotain nappia sillä taktisesti, niin ne poksahtelee. Mm-hmm. Ja sitten sieltä tulee lisää hetelmää taulua. Pystyyköhän tässä taktikoimaan yhtään? Mä luulen, että ei.
kiivi. Karva kiivi. Kato, sieltä tuli mansut maksiin. Ei auta vielä. Kuinka monta tässä on niin kuin näitä? Mun mielestä niin monta kuin näitä nappuloita tässä näkyy. Aa. Kun napit loppuu, niin ne loppuu. Siellä olisi nyt pitäisi saada sitruunaa sieltä, mutta ottaako se ne kaikki? Jäi vähän vajaaksi. Pelataanko me vielä toinen? No pelataan. Onko meillä meidän kallis vai vähän halvempi? Ota vähän halvempi, joo. Haluatko sä painella? No mä voisin tosta joo. Otan tosta keskeltä. Abelsiin. Onko tää mango? Tää tämmönen joo. Hassun näköinen melooni. Taktikoidaan banaania tosta nyt sitten. Kiivit. Se saa tuolta lisää sitä kiiviä. Joo. Mä totean, onko se nyt hyötyistä kiivistä? Niin, ananasaa pitäisi saada, mutta... Ei ole. Ei ole. Eikä tullut lisääkään. Appelsiinit ja banaanit on maksina siellä nyt. Oi oi, ja sitten olisi siellä mansutkin, eli mitä nää tänne on? No limejä vissiin, niin... Niitä pitäisi saada nyt sitten. Ah, oh, mä katsoin äsken, vielä se on se meloni, mutta nyt joo, kolme enää. Mutta se ei taida nyt auttaa, ellei tää hajota tätä koko taulua tästä. Ei se tehnyt niin. Tää on yllättävän koukuttava, vaikka tässä on vaan niin, vaikka ei tässä niinku tavallaan ole edes niinku silleen semmoista varsinaista pelillistä juttua. Joo. Pelataanko me vielä sitten joku tommonen eukan tosta? En, mä laitan vastaan. No et laita. Oho, kyllä lähti hyvin, niin on melonit täyty. Nyt jos saanut banaanita kiivit sieltä, niin sillä saisi 1,50 voiton. Ja tuolla oli vino on tommonen hauska 2x. Et jos sen saa. Oho. Tuosta ei ikinä tiedä, mitenkä se nappi käyttäytyy, että kuinka paljon se niin ampuu sinne. Niin kuin nyt se, että ne esimerkiksi yhtään noita. Mm. Nyt kun mansut saisi sieltä, niin ei ole mansuja vielä paljon. Voi tulla nyt lisää tietysti. Ja niitähän tuli. Nyt siellä olisi 2x täynnä. Niin on, mutta... Ei voita voittoa. Ei jaksa, ei jaksa. Joo, tämmönen tää. Mietin, kun toi persikka olisi tullut. Tullut 310 euroa 50 senttiä. Joo. No, me saatiin tässä nyt aikaiseksi vaan tämmöstä sotkua. Mennään sitten tekemään hilloa. Joo. Okei, ja sitten se olisi kuule hillo. Hillotehtaalle. Hillotehtaalle, joo. Mitä mä tähän keksin? Mä sitten keksinyt mitään. 40 senttiä näyttää olevan panoksi. Mä 60 sentillä. Toivottavasti ei tule tämmöisiä tyhjiä näin kauheasti. Jotain osuisi sieltä. Tää on kyllä tää musiikki, se mutta jää oman pää. Ei tullut mitään, se jäi siihen kiusottelemaan vaan. Sä sanoit tossa, että mä kommentoin, että ei tästä ole pitkä aikaa, kun tätä pelattiin, niin sä olit vaan, että tää vaan on hyvä peli. Niin. Niin. Mun mielestä tää on semmonen ok. Mä en tälle syty niin kovasti kuin jokin muille. Mä oon tätä kattonut, kun striimaajat pelaa, niin sitähän on jotenkin sillai koukuttunut. Ja sitten kun on nähnyt, että miten se voi, ne kertoimet voi kasvaa siinä bonuksessa, niin tässä on jotain sellaista houkuttelevaa. Mä oon vähän kuin Book of Dead. Joskus se osuu. Tää on varmaan vähän semmonen, että... Tai kun tämä perustuu just niihin kertoimien siihen, että lähtee niin kuin menee, niin sitten tulee tosi paljon näitä deadspinnejä. Tämä on varmaan just semmoinen joko tai peli. Että annas nyt, kun, niin kun mä sanoin sieltä tituplauksestakin, että ei lähtenyt, niin... Nyt tuli hyvä tuolla.
toi, niin nyt sitä hilloa. Ei! Niin, se onhan se Jammin jakso kakkonenkin, mutta ei sitä täällä Veikalla taida olla, että... Itse asiassa, kyllä siinähän oli se semmoinen erikoistoiminta, kyllä me sitä kokeiltiin silloin, mutta tota, ihan vaan leikkirahalla. Hyvät mansika. Voi voi. Noin paljon oli mustikkaa. Oi, eikä yksikään osunut. On vähän. Kiusottelis nyt edes noin ytteen. Kato, ei. Sieltä se lähti. Katotaas, mitä käypi. Konnektaa, ei. Ei sinne kauas toisistaan kuin yhteen. Kaikki menkää. Yhdessä on kivempaa. Loppuu ilmaispyöritykset. Aha. No niin. Älkää menkö niin kauas. Neljäs tuli sinne jo, mutta... Täytyy näköjään jatkaa että pelien kanssa tätä manaamista. Joo. Nyt sitä omenaa sieltä. Hyvä. Nui, vielä. Huhuhu. Nytten alkaa näyttää hyvemmältä. Ei kauas kuin yhteen. Tulihan sieltä nyt hedelmäinen voitto. Tuli voi. 15. Niin siis tässä on vielä yksi päätys jäljellä. Joo. Osukaa nyt. Ei mitään. 29. Joo, no niin. Ai se näkyy siinä jo ennen sitä, kun niin se joo, sillä, sen. Joo. No nyt meillä on melkein 200 tuossa tilillä, että pyöritelläänkö tuommoiseen 190 asti. No niin. Jos tämä vaikka lämpisi meille, mistä sen tietää? Joskus ne tulee ihan tosi, ihan liki. Ai joo. Noin. Oon nähnyt tulevan. Perjantai-illan hippamusiit. Joo. Itse asiassa tulee enemmän tästä mieleen semmoinen ryhmäliikuntamusiikki. Ai joo. Jumppatäti. Niin. Kato, nyt ei mitään. Nyt ja viimeinen. Kato. Ei se. Tällä ei voi. Niin se imisen. Niin, olisi vaan malttanut olla pelaamatta, niin sitten olisi jäänyt vähän enemmän voitolle. Mutta parikymppiä jäätiin nyt voitolle, mikä joo. Ihan kiva homma. Joo, ei se yhtään harmita voitolle jääminen. Ei kai siinä sitten. Keskiviikkona meiltä tulee taas draaputtelua tuttuun tyyliin. Perjantaina taas viikon päästä pelaillaan taas jotain pelejä. Yes. Ei muuta kuin mukavaa viikonloppua. Oikein mukavaa viikonloppua. Moi moi! Moi moi!